No sanoisin, että aika iso osa vanhemmista ei tiedä. No ehkä suurimman osa ei ehkä tiedä, mutta mä oon itse ihan novisi näissä. Voi olla, että en tiedä kaikkea. Mullehan toi on vähän niinku vieras kotoi netti, että lapset varmasti käyttää aivan liian paljon internettiä. Irkkaus. Nyt tuli niin vieras sana, että en tiedä. En. Ei aavistustakaan. Jotain pelaamista. Olisiko se jotenkin, että esimerkiksi pelattaisiin jonkun niin, että oltaisiin pelikoneiden kanssa yhteydessä toisiinsa, nettiyhteydessä joka tapauksessa, mutta jossain oli justiinsa, luiko lehdestä tai justiinsa tirkkaus sukupolvesta, että jotain netin kanssa sillä varmaan on tekemistä. Mun tuli mieleen nämä roolipelit, mutta irkkaus tarkoittaa sitä, että lapset voi viedä omia kuvia tämmöisille saiteille ja käydä sitä kautta keskustelua. Et hän saa käynyt missään semmoista irkissä. Niin. Et hän saa käynyt. Niin. Irkkalleria. Jaa. En oo kuullut. No sitä en tiedä. Sitä en ole perehtynyt siihen irkkaukseen niin paljon, että mitä se galleria sit siinä perässä tarkoittaa, niin sitä en osaa sanoa. Jotain näyttelyjä. Jotenkin tämä viittaa semmoiseen muistiin tai tietopohjaan tai johonkin tämän tyyppiseen. Tämä. Voisiko se olla joku sellainen, missä sä vaihdat niin kuin tavallaan tietoja ja itsestäsi ja toisesta? Mä oon kerran nähnyt sen ja se riitti, kiitos. En tiedä ja toivon, että ei käy siellä omat lapset. Aavistustakaan. Ei harmaat hajukaan. Heru. Ei. Se on tuntematon termi. Kyllä mä niinku heran tiedän ja silleen mitä herutus on, mutta mitä se niinku verkossa tapahtuvasti, niin en tiedä. Tulee joku maidon työvaihe mieleen. No mulle ei tuu mieleen kuin joku tämmöinen maataloudessa käytetty. No se on ennen kuin lehmä oli ummessa ja poiki, niin sen jälkeen sitä herutettiin, että se rupesi lypsemään. Mä en muuta tiedä.